Matias Kuismalle. Ja siinä oli ensimmäinen kotijoukkojen kunnon maalintekopaikka. Piisa tulee vasemmalta ja laukku ja pallo pomppii maaliin. Vierasjoukkue siirtyy 0-1 johtoon ajassa 6. Rehn. Kemppe. Veto lähtee ovelaasti. Pyryvuori iskee peli. Ikonen. Lähtee hieman nostamaan, Sutaisee ohi pallosta. Nyt tulee paha paikka. Rangersilla 2-1. Rantanen laukoo. Ja laukoo pallon maaliin. Vierasjoukkue johtaa 1-2. Siinä paha pallon menetys kotijoukkueelta omassa päässä. Ja taistelee Piisilää vastaan. Piisilä lähtee nostamaan, hyvin tulee pallon kanssa. Lindholm ajaa maalilla, laukoo, vaaralla torjuu. Ja mutta sieltä Lindholm laittaa pelin 1-3. Aare Vaarala on voimata, kun pallo poppii sen maalisessa ja apuja ei tule. Huppunen oikealla siivessä. Maalin takana toimitussa Markkola. Alaluusua. Hyvä syöttö sen keskelle ja sieltä vierasjoukkue pistää pallon maaliin. Vilman pääsee rauhassa yrittämään keskeltä ja siinä ei Pettinen pystyy. Ja nyt se harha syöttö Niemiseltä ja Hurme pistää pallon tyhjään maaliin. Siinä antaa kyllä Sampo Nieminen sellaisen lahjan. Kallio. 2 minuuttia peliaikaa. Ja laukaus lähtee kaukaa ja se menee maaliin. Rehn veivailee maalissa ja veivaa melkein pallon maaliin. Ja nyt on vetopaikka ja Niko Rehn iskee pallon maaliin. Kaunistelee lukemat 2-6.